mun ekun teivän ohte vissi salma. Son muistella mun eku jala, ahte tussi ile vätsimähtu. Te son vantada. Kaskai tammi puula, eluliit puula, jala kuoltuus ja porukkai. Tässä rasteja, aapit ja kuotjoa, maailmi kaisit. Muhti mennä sihtään muu kuorsit komfortsuuna. Sen ja kuikun tahkamus. Olop mai pirra, vain ne viltona kiahpa. Ja mulle tjaapai avau, tai ne kuasli kaupa. Seattle.